Terve. Minä Sinitiainen täältä Karjan Marjallin tulakonta. Että te kyllä usko, miten hirveä tuommoista täällä on näin aamusta jo. Että. Täällä on varmasti 30-50 pikkulintua niin kerralla tuossa yhdellä lintulaavalla. On tämä mennyt ihan mallittomia tämä homma, kun ei ole niitä itikanräpäleitä mistä syödä, niin koko jengi pakkaa pitälle samalle lintulaavalle ja eihän siinä nahinaksihan se tahtoo mennä, että tässä kyllä saisi olla semmoista samanlaista porrastusta tässä hommassa tällä lintulaavalla kuin mitä on nyt Kourulla tämän koronakaranteenin jälkeen, että siellä ei ole vähän porrastettu niitä hommia, että koulu ei kaikki tule kerralla ja syömään ei kaikki mene ja kaikki tunnit ei ole yhtä aikaa, että no, ei tässä auta muuta kuin koettaa kestää ja toivoa, että jospa se kesä sieltä tulla jollottaa hyttysten kerran. Että ei muuta kuin päivän jatkoja ja heippa.